begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the... Mukavat maisemathan täällä on ajella, kun on näitä vuonorantoja pitkin. Nätti pikkukylä, jonka läpi ajellaan tästä. Tai olisikohan tää kaupunki, en tiedä. Tämä kaunis maa ajella täällä vuonon reunoja pitkin. Komealla paikalla on kirkkokin siinä. Tänne korkealle tultiin, on täällä lunta näkyvissä, mutta ei nyt niin paljon. Matka jatkuu mukavissa maisemissa. Eteenpäin mennään. Vielä ei oikein tiedetä mihin asti. Hello. Hello. Hey. English. English. You can follow this car Okay. and you can...
Välillä pysäyttiin tähän lounaalle, kun löytyi nätti paikka. Mikäs tässä syödessä? Tässä kun on koko matkapäivä tässä, no puolivälissä vasta varmaan, niin tosi hyvä ilma meillä on ollut. Nyt me ollaan tässä seuraavaksi menossa semmoiseen paikkaan kuin Otta ja siinä mietitään, että mihin siitä jatketaan. Me jatketaan tässä matkaa E6 pitkin. Tää on menossa Lillehammeria kohti tämä tie. Tässä olisi Haafjellin laskettelurinne. Olisi menty kondolihissillä ylös katsomaan, mutta se on kiinni. Ja nyt on liian kuuma lähteä kävelemään, kun on 26 astetta. Siellä on mäkihyppytornit. Käydään kattoon tuossa pihalla vähän. Nyt voi jo moni arvata, missä me ollaan. Kyllä vain. Lillehammerin mäkihyppy Montussa. Menisitkö hyppäämään? Enpä taida mennä. Aateltiin nyt kävästä tuolla ylhäällä tällä hissillä, kun kerran se on mahdollista. No niin, nyt mennään tuolihissillä ylöspäin. Hyvä oli tulla tänne ylös hissillä. Täältä on tosi kivat näkymät. Kävellään varmaan alas. No niin, tullaan alaspäin sieltä nyt. Hyvin menee. Missähän täällä on mäkiennätys? Jyrkät oli portaat. Kohta ollaan alhaalla. Siis olympialaistahan tää Lillehammer tunnetaan, mutta mä muistan tämän myös tosta semmoista Netflix-sarjasta kuin Lilyhammer. Siinä on... Se olisi huomenta täältä Lillehammerin Olympic Parkista. Herättiin tämmöiseen sateiseen aamuun. Tässä on tämmönen hiekkakenttä, että tästä on hyvä lähteä jatkaa matkaa. Yö meni tosi hyvin, tässä on rauhallista. Oliko tuo nyt 16 € maksoi tämä parkki ja ihan ok paikka. Autoja on tosi paljon tässä, mutta pilvet peittää koko tuo Lillehammerin kaupunki. Tänäänkin lähdettiin nyt aamusta liikkeelle. Kello on 8 maissa Lillehammerista tuosta. Täällä on luvattu tätä sateista säätä nyt koko Etelä-Norja, Keski-Norja, Etelä- ja Keski-Ruotsiin. Sadealue sitten siirtyy kuulemma lauantaiksi Suomeen. Mutta me pysytään sitten täällä puolella, että varmaan mennään tuonne Ruotsiin tästä eteenpäin. Lämminhän täällä kuitenkin on, että näin aamusta, niin onko se 7-18, no 16 oli nyt, äsken oli 18 jo. 1-2 mennessä pitäisi tää saderintama olla tästä meidän eestä pois. Me elää hissuksiin, niin se kerkee mennä eellä. No niin, matka etenee. Tuosta justiin käännyttiin E6 pois. Ja
onko tämä nyt tie numero 24. Ruotsin puolelle tämä pitäisi viedä niin on tästä vielä matkaa. On hyvä aika reissata nyt kun sataa vettä ja ne on luvannut melkein koko päiväksi tämmöistä ilmaa. Katsotaan sitten mihin päädytään tästä, että tämä kelihän nyt ei ole mitenkään hääviä. Tästä jatketaan. Välillä tämmöistä tavallista tietä, sateista ja pilvistä. Ei se karavanarielämä ole aina aurinkoista ja hienoja teitä. Eikä ruusuillakaan tanssimista. Mutta hyvin tämä matka sujuu kelistä huolimatta. No niin, nyt on sitten Ruotsin puolelle saavuttiin. Raja ohitettiin ja siinä oli iso ostoskeskus heti rajan tuntumassa ja kävästiin siellä syömässä buffettia. Hyvää oli ruoka ja sitten tuli siinä vähän soppailtuakin. Ihan kivat paikat tommoset. Paljon oli porukkaa. Heti asuntoautoja pyöri siellä ihan väkkäränä. Me jatketaan eteenpäin. Tuossa näyttää isompi kaupunki olevan Karlstad, mutta voi olla, että mennään jopa sen ohi tässä sitten, kun päivä etenee. Saa nyt nähdä. Jatketaan. Keli on kyllä parantunut huimasti, että nythän siellä on ihan trooppista. 21 näyttää auton mittari, mutta oli semmoinen kostean trooppinen ilma, kun tuo sade oli silloin aikaisemmin. No, siis sehän oli niin mukava kauppakeskus, että tuli ostettua parit sortsit siitä. Ihan edullisesti. Vai mitä? Joo. Mä en löytänyt Hän ei löytänyt mitään ja nyt harmittaa. Löydän kyllä viinakauppa jostain. No viinakauppaa kohti tässä mennään. Systempuulaakin. Sieltä löytyy halpaa konjakkia nyt ainakin tarvitaan ja en tiedä mitä kaikkia sieltä löytyy kivaa. Tässä nyt ohitetaan Karlstadia ohitustietä pitkin. Ihan hyvin menee. Jatketaan tästä kohti Kristinehamnia. Kristinehamnissa ollaan. Tuolla oli keskustassa se matkaparkki täynnä. Niin me tultiin sitten tänne leirintäalueelle. Täällä on kyllä tilaa. Täällä jo mietitään sitten huomista matkasuunnitelmaa luultavasti. Iso leirintäalue tämä on. Täällä on vaikka kuinka paljon vapaata paikkaa vielä. Oliko täällä 250 yhteensä, mutta on täällä muitakin autoja. Ei olla yksin. Tässä nyt mietitään mitä tehdään illalla. Suihkussa jo käytiin, kun oli niin kosteen nihkeä päiväni. Sitten mietitään, että jos käydään tuolla vähän rannassa kävelee. Siellä oli joku ravintolakin, mutta saas nähdä käydäänkö siellä vai tehdäänkö autossa ruokaa. Ei sitä karavanaarielämäkään tosiaan aina ole auringonpaistetta. Nytkin sataa vettä. Mutta kyllä tässä aikaa saa vietettyä videoita katsellessa. Tuolla tulee. Kyllähän tuolla vähän kirkkaampaa näyttää, jos oikein tarkkaa katsoo. Niin jospa se siitä kirkastuisi. Valjennut täällä. Aamu valjennut täällä Kristiansundissa. Eikö mikä tämä oli? Kristinehamn. Ja niin kuin varmaan kuvasta näkyy, niin aikamoinen tuuli. Koko tuullut ja ne on luvannut koko päiväksi tämmöistä tuulta. Mutta paikka on nätti, rauhallinen. Ja tässä on uimarantaa ja tämmöstä. Johonkin. Niin, tämähän on tämä leirintäalue tässä Ruotsin suurimman järven, eli Vänerin rannalla, pohjoisrannalla. Tuossa on ravintola. Sieltä saa ruokaa ja juomaa.
Lähdettiin tuosta leirintäalueelta ja nyt ollaan matkalla tämmöistä rantatietä niin tuonne Kristinehamnin oikein niin nähtävyyttä katsomaan. Onhan täällä aika ison näköinen venesatamakin tässä rannalla. Mutta onhan tää iso järvikin, että kyllä niitä veneitäkin saa olla. No niin, tässä se nähtävyys sitten on. Tämä on Picasson joku veistos, 15 metriä korkea, tullut tänne Kristinehamniin 1965. Täällä jossain päin Ruotsia me ajellaan kohti Motalaa. Täällä on jonkun järven rannassa leirintäalue, mutta kylläpä tuulee tuolla järvellä. No niin, täällä Götakanalin varressa ollaan Motalassa. Katsotaan mitä löytyy. Tämmöiset sulut täällä on. Aika syvää tuo on. Sitten tuosta jatkuu tuonne eteenpäin. Kävellään nyt katsomaan. Niin, tässä tämä alimmainen sulku on. No niin, nyt me ollaan Vetternin rannalla. Götakanali. Yksi osa lähtee tästä. Tästä menee sulut. Täällä veneet odottaa, että ne pääsis tuonne sulkuun. Tuossa on justiin yksi vene lähössä, niin seurataanpa sitä. Sinne menee toinenkin vene. 2 venettä samaan sulkuun. Tarkoitus olisi, että nämä veneet vähän nousee ylös ja pääsee eteenpäin seuraavalle portaalle. Kiva tätä on katsoa. No joo, nyt sulku menee kiinni ja kohta toinen aukeaa. Portti aukeaa. Portti aukeaa. Vielä vähän näyttää olevan eroa näissä pinnoissa, veden pinnoissa. No nyt sulut aukeaa kokonaan. Kohta ovat valmiit tulemaan tänne ensimmäiseen toiseen väliin. Onhan niitä sulkuja tullut nähtyä ja mentykin itse joskus, mutta tämä on siinä mielessä, että tässä on niin monta näitä tasoja.
Tuossa tien vieressä se Göta-kanaali menee. Seurataan sitä. Tässä kohti me nyt sitten alitetaan tää Göta-kanaali. Se menee tuossa yläpuolella. Äsken tuota kauempaa näkyy, kun siinä meni purjevene. Onko se tästä vielä kaukana? Ei. Punainen valo syttynyt ja tuolla silta justiin aukeaa ja sieltä se purjevene kohta lipuu. No niin, valittiin tämmönen stellplatsi tästä Göta-kanaalin vierestä. Tuolla näkyy laiva lipuva vene, tommonen purjevene. Ja tuolla sitten näkyy tuo kanaali. Kohta mennään kattoon tarkemmin. Joo, tultiin tänne Cloetta suklaatehtaan sponsoroimaan matkaparkkiin, joka on tässä Göta-kanaalin varrella. Nätti paikka ja ihan uusi matkaparkki. Tänne ei ollut vaikea löytää. No toiset matkaparkit tuossa Mosalassa oli ihan täynnä. Motala. Niin, Motala. Mutta tämä on ihan nätti ja rauhallinen paikka. Tämmöstä täällä. Siinä on Göta-kanaali. Ja tännehän tultiin tätä Göta-kanaalin vartta. Kirsti on kahtanut talven aikana videoita tästä, kun ruotsalaiset purjehtii tästä läpi, niin että tässä olisi nättejä paikkoja ja on nättejä paikkoja. Siinä on nostosilta, joka nousee pois eestä, kun veneet tulee. Tässähän ei ole sulkuja tässä kohdalla, että muuta kuin tämä silta. Lähdettiin pyöräilemään. Tässä tämä autotie menee tässä kanaalin alla. Tässä on kyllä tosi hyvä pyörätie. Molemmin puolin tätä kanaalia menee. Ajetaan nyt vielä eteenpäin ja katsotaan, jos me siellä käännytään sitten ympäri. Siellä pitäisi olla ne Bergslussen eri Bergin sulut. Oliko niitä nyt 7 vai 11 kappaletta? Tätä veden korkeuseroa on vaikea saada kuvaan, mutta ehkä tästä nyt vähän näkee. No joo, tästä lähtee nyt muutama porras alas tuonne kauemmaksi asti. Täällä Bergin sululla olisi myös ollut matkaparkki tuolla vähän matkan päässä ja tässä olisi ollut ravintoloita ja kaikkia palveluita vähän enempi, mutta ne oli ihan täynnä, niin meillä oli hyvä paikka nukkua kyllä tuo, missä oltiin. Järvi näkyy tuolla kaukana ja sitten tämä kanaalivesi on tässä vähän ylempänä. Tässä nyt pyöräillään kanaalirantaa ja tässä menee autotie alla.
Siellä se meidän matkaparkki on näkyy. Ei tämä ollutko 3 kilometriä suuntaansa tämä pyöräreitti. Sopiva aamutuimaan. No niin, me lähdettiin tuolta matkaparkista nyt jatkaa matkaa. On tämmönen vähän pilvisempi päivä. Vettäkin luvattu jossain vaiheessa enempikin satavan, niin ajateltiin, että jos mentäisiin käymään tuossa lentokonemuseossa, joka on tässä ihan lähellä. Oliko sinne nyt joku 15 kilometriä tuosta matkaparkista, missä oltiin?